Hallitus on alusta lähtien vakuuttanut, että koronakriisi on täysin hallinnassa. Kaikkeen ollaan valmistauduttu. Valmiusvarastot ovat riittäviä. Vaan mitä lopulta sitten kävikään? Paljastui, että kaikki nämä asiat ovat paikkansa pitämättömiä. Meidät yllätettiin jälleen kerran housut kintuissa, kuten on tehty useamman kerran jo. Edellisen kerran kävi näin vuonna 2015, ja kaikkein pahiten se iski suomalaisiin 80 vuotta sitten, jolloin meille vakuuteltiin, että kaikkeen ollaan valmistauduttu. Sota ei tule koskemaan meitä, ja vaikka se tulisikin, me olemme valmiita siihen. Tällä hetkellä meille kerrotaan, että meidän puolustuskykymme on uskottava. Voimmeko uskoa siihen? Minun mielestäni emme. Käy vähän näitä asioita läpi, ja lopuksi aion puhua suorat sanat isänmaallisesta skenestä ja venäjämielisistä tahoista, jotka ovat siinä mukana. Mä en halua kaunistella asioita tippaakaan, vaan sanoa asiat suoraan. Tulkaa mukaan. Tämä koronakeskustelu lähti poliittisella tasolla liikkeelle jossain tuossa tammikuun aikana. Oppositio alkoi kyselemään hallitukselta, että olemmeko me valmistautuneet koronaviruksen leviämiseen. Ja silloin hallitus vakuutteli kovasti, että näin ollaan tehty. Hallitus alusta lähtien luotti vahvasti THL:ään, joka nyt sitten on osoittautunut jälkikäteen katsottuna suureksi virheeksi, koska THL oli jatkuvasti useita viikkoja myöhässä riskiarvioinneissaan. Alun perinhän meille jopa kerrottiin, että tämä tuskin tulee edes Suomeen asti. En nyt hirveästi lähtisi oppositiossa paukuttelemaan henkseleitä tämän asian suhteen. Opposition tehtävänä on höykyttää hallitusta ja myös esittää sellaisia kysymyksiä, jotka myöhemmin saattaisivat osoittautua heille hyödylliseksi heidän politiikassaan. Todennäköisesti oppositiopuolueet eivät olisi olleet yhtään sen paremmin varustautuneita, mikäli he olisivat muodostaneet hallituksen. Meille tosissaan ministeri Leppäkin kertoi yhdessä vaiheessa, että meillä on riittävästi kaikkea huoltovarastossa, varmuusvarastossa, ja lopultahan nyt sitten on, niin kuin tiedämme kaikki, niin käynyt niin, että siellä oli tosissaan hengityssuojaimia, mutta nämä olivat menneet jo 2012 vanhaksi. Aivan käsittämätöntä toimintaa, siis ei tällaista pitäisi tapahtua missään nimessä. Mikäli meillä olisi toimiva yhteiskunta, toimiva hallitus, niin nämä ihmiset joutuisivat vastuuseen epäpätevästä toiminnastaan. Heidän toimintansa on suoraan sanottuna ollut hengenvaarallista suomalaisille. Näiden ihmisten pitäisi joutua rikosoikeudelliseen vastuuseen epäpätevästä toiminnastaan. Mikäli mä itse mokaisin jatkuvasti työssäni, niin vähintään mitä mä saisin, olisi se, että mä saisin lopputilin, mut potkittaisiin pois töistä. Käykö näille ihmisille tällä tavalla? Tuskipa käy. Ja ministeri Leppä on myös vakuuttanut, että ruokaa riittää. Ruokaa riittää meille varmuusvarastoissa. Niin kuin pitäisi riittää myös kaikki terveydelle tärkeitä asioita, lääkkeitä, injektioneuloja, mitä nyt tarvitaan kriisin aikana. Sallinen epäillä suuresti, että riittääkö edes ruokakaan. Toivottavasti ei jouduta sellaisen tilanteeseen, että joudutaan katsomaan, että pitääkö tämä ministerin väitteet paikkansa vai ei. Mä epäilen suuresti, että se ruoka, mitä siellä on, niin se on mädäntynyttä, homehtunutta suurimmaksi osaksi. Ja jälleen kerran oltaisiin sellaisessa tilanteessa, että joudutaan sitten ulkomaalta pyytämään apua. Mihin tilanteeseen meidän ei missään tapauksessa pitäisi joutua.
Ihan samalla lailla meille tällä hetkellä kerrotaan, että meidän puolustuskykymme on riittävä. Kriisin tilanteessa me pystyisimme puolustautumaan. Höpö, höpö. Tämä on ihan täyttä skeidaa. Ei varmaan pystyttäisi puolustautumaan. Ei mitenkään. Meillä on vieläkin monilla ihmisillä sellainen lapsenomainen usko, että talvisodan ihme, se toistuisi. Kun me ollaan kerran pystytty siihen, niin toisenkin kerran me pystytään. Ei todellakaan pystytä. Mä sanon sen ihan suoraan, ei varmasti pystytä sitä siihen toista kertaa. Näillä resursseilla, mitä meillä tällä hetkellä on käytössämme. Meillä on pidemmän aikaa tuota puolustuskykyä ihan tahallisesti heikennetty. Kuvitellaan juuri nimenomaan, että tiukan paikan tulleen, niin me pystytään antamaan vastusta. Kuka tahansa tänne nyt sitten päättäisikään tulla. Sodanajan joukot olisivat tällä hetkellä arvioiden mukaan 280 000. Jotkut ylioptimistiset uskoo, että se voisi olla 500 000. Ei varmaan ole 500 000. Se 280 000kin on vähän siinä ja siinä. Meillä on hirveästi vanhaa väestöä Suomessa ja monet nuoretkin on aika huonossa kunnossa. Mä veikkaan, että 280 000 ei ikinä toteutuisi. Ei varmasti se 500 000kaan, jos puhutaan sitten oikein niin kuin todella pitkälle menneestä sotakriisistä, niin voi olla, että äidin tuskin siitä, voi olla, että saataisiin se 280 000 miestä ja naista tuonne rintamalle tai kaupunkisotaan. En tiedä, mutta me ollaan auttamattomasti myös jäljessä kalustolla katsottuna. Tämä 280 000 miestä ja naista, niin se olisi tuolla rintamalla, se olisi tykinruokaa. Jos ei meillä ole riittävää kalustoa puolustamaan meidän miehiä ja naisia siellä, niin ihan turha lähettää niitä sinne. Niin keskitytään sitten kaupunkisotaan, sissisotaan se siinä vaiheessa. Ja jos sieltä rajan yli tulee porukkaa, niin pyritään hillitsemään sitä ja heikentämään sitä riittävästi, mutta se ei ole realistista, että me pystyttäisiin tätä mielettömän pitkää rajaamme, mitä meillä on tuonne itänaapuriin suuntaan, niin me pystyttäisiin pitämään se kokonaan niin, että sieltä ei tultaisi läpi. Meidän puolustusmenon budjetti on noin 3 miljardia vuodessa. Ja jos ajatellaan, että esimerkiksi Venäjällä se on todellisuudessa ilmeisesti yli 100 miljoonaa vuodessa. Joku arvioi, että se saattaisi olla 150 miljoonaa, se todellinen puolustusmenobudjetti Venäjällä. Mutta jos olisi se niin sanottu virallinen tieto, niin se olisi noin 60 miljoonaa, eli se olisi 20-kertainen verrattuna Suomeen. Ja sitten jos ajatellaan ihan tasapuolisuuden nimessä, joku on sitä mieltä, että voihan se olla joku muukin, joka Suomeen hyökkää. No Ruotsi se nyt tuskinpa olisi. Mutta jos nyt ajatellaan sitä, että se voisi olla vaikka NATO, niin jos ajatellaan, että siellä on Yhdysvalloissakin on 10-kertainen verrattuna Venäjään puolustusmenobudjetti, niin millä ihmeellä me pystyttäisiin puolustautumaan? Ei sitten millään. Mutta jos ei puhuta pelkästään sotilaiden määrästä eikä puhuta kalustosta, niin kyllä mä katsoisin, että se suurin ongelma, mikä meillä tällä hetkellä on liittyen tähän maanpuolustukseen, on järkyttävä naivismi. Että me ihan oikeasti kuvitellaan, että me pystyttäisiin uudelleen tekemään se, mitä joskus ollaan tehty. Aikoinaan siihen vaikutti moni asia, ja sitä talvisota voidaan pitää jonkinlaisena ihmeenä. Mutta ihmeellä on sellainen piirre, että ne harvoin toteutuvat 2 kertaa peräkkäin, koska niihin liittyy niin monia eri tekijöitä, että se on typerää kuvitella, että tällainen asia joskus uudestaan pystyttäisiin tekemään. Sen takia meidän pitäisi ihan oikeasti keskittyä siihen, että me saataisiin oikeasti edes jollain tasolla uskottava puolustuskyky meille
ja mitä se tällä hetkellä ole. Ja tästä tullaankin tällaisen yleiseen keskusteluun, mitä käydään kansallismielisessä rivistössä kansallismielisten kesken, ja se on yleensä se, että puhutaan hirveästi, kuinka paha asia Naton meneminen on. Tämä on hyvin turmiollinen keskustelu ja tapa ajatella asioita. Puhutaan jatkuvasti siitä, kuinka Nato on se suuri ilmestyskirjan peto ja saatana, jota meidän pitäisi ihan hirveästi pelätä ja ei saada mennä sinne, koska Nato aikoi hyökätä näiden ihmisten mielestä niin Venäjän kimppuun. Mutta tämä on erittäin vaarallista minun mielestäni, ja yleensäkin tässä mennään siihen samaan ansaan, mitä mennään valtamediassa ja valtapolitiikkojen kesken. Eli heillehän on hyvin hyödyllistä se, että näille Naton kannattajille, että me puhutaan Naton menemisestä yhtenä optiona. Ja tätä narratiivia moni kansallismielinen henkilö pitää itse yllä, tajuamatta, kuinka vaarallista se on ja haitallista se on. Koska meidän ei pitäisi huomioida, eikä meidän pitäisi pitää sitä edes yhtenä mahdollisuutena, että Suomi liittyisi Natoon. Koska niin kauan kuin me keskustellaan Naton menemisestä, me unohdetaan se, että meidän puolustuksemme on se, mikä on tässä kaikista tärkeintä. Ja se, että me vahvistetaan sitä meidän puolustuskykyämme. Ja se keskustelu pitäisi käydä vaan tämän näiden raamien sisällä. Millä tavalla me nostetaan meidän parannetaan meidän puolustuskykyämme. Ja aina kun me siirretään se keskustelu sinne NATO-linjalle, niin me mennään väärille raiteille. Täysin totaalisen väärille raiteille. Ja me nostetaan se NATO-optio yhdeksi vaihtoehdoksi meille, kun se ei, niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, se ei pitäisi olla sellainen. Ei myöskään pitäisi olla se toinen vaihtoehto, että ruvetaan tekemään jotain sotilaallista yhteistyötä Venäjän kanssa. Koska sieltä aina nousee tämä optio esille. Mieluummin vaikka Venäjän kanssa sitten yhteistyötä, mutta ei Naton kanssa. Ja nämä ihmiset suoraan sanottuna totaalisia tolloja, kun ei ymmärrä sitä, että meidän pitäisi ihan oikeasti keskittyä tässä keskustelussa siihen, että me nostamme omaa puolustuskykyämme. Ja mä oon sitä ihmettelyä jo pidemmän aikaa. Että minkä takia nämä tyypit ei ymmärrä sitä. Käytännössä siis jos katsoo tällaisia niin perinteisiä vasemmistolaisia, niin he ovat olleet hyvin NATO-vastaisia aina. Ja nyt siihen on sitten lähtenyt tähän samaan narratiivin moni kansallismielinen ihminen. Mä ymmärrän sen täysin. Mä ymmärrän sen täysin, että ei haluta mennä NATOon. Ei munkaan mielestä pitäisi mennä NATOon. Mun mielestä pitää uskottava puolustuskyky. Ja katso sitten siinä vaiheessa, että jos joudutaan kriisiin, niin kenen puoleen me joudumme kääntymään avun saannissa. Koska se on ihan varma, että vaikka me nostettaisiin kuinka tehokkaaksi meidän puolustuskykymme, niin siltikään me emme pidemmän päälle pystyisi pitämään maatamme itsenäisenä, jos se vastus on liian suuri. Ja se vaan pitää nostaa niin korkealle, että mikään suurvalta ei halua tieten tahtoen lähteä vallottamaan Suomea. Ja tämä kun me ymmärrettäisiin myös se, että tämä Suomen tai sotilaalliset toimet ovat hyvin erilaisia kuin ne olivat vaikka sen 80 vuotta sitten. Tämä Krimin valloitushan osoitti sen meille. Se oli erittäin hyvä esimerkki siitä, miten sodankäynti on muuttunut. Se ei ole enää sitä, että mennään tankeilla läpi rajan tai pommitetaan lentokoneella jotain maata, pääkaupunkia. Ei todellakaan. Se on ihan toisenlaista. Se on niin kuin vihreitä miehiä, joilla ei ole mitään sotilastunnuksia, ja se on hyvin erilaista tarvittaessa, kun se on ollut aikaisemmin. Se osoittaa meille sen, että mitään sääntöjä nykyaikaisessa sodankäynnissä ei ole. Ja sen vuoksi
naivismi tämän asian suhteen on se kaikista pahin asia, mitä meillä tällä hetkellä on. Se on vielä pahempi kuin se, että meillä ei välttämättä riittävästi ole kalustoa uskottavaan maanpuolustukseen. Nyt sitten näistä kansallismielisistä, niin kuin sanoin, niin hyvin moni meistä ulkoparlamentaarisesti toimivista kansallismielisistä niin on hyvin venäjämielinen. Ja mä en todellakaan aio käyttää mitään Putinin trolli-sanaa meistä ja mitään muutakaan tällaista, mutta se venäjämielisyys, siinä on kahta eri haaraa tavallaan. Yksi on se, että jotkut ajattelee ja pitää venäläisiä suomalaisten sukulaiskansana ja vähän niin kuin melkein suomalaisina. Ja sitten on se toinen puoli siellä, ja se on se, että monilla ihmisillä on suuri viha ja pelko NATOa kohtaan. Ja sitten nähdään Venäjää jonkunlaisena pelastavana enkelinä tässä, ja NATO on heille suuri saatana, monoliittinen voima, joka tuhoaa ja jyrää allensa kaiken. Vaikka todellisuudessa NATO on tällainen lyhyesti toimiva sotilasliitto itsenäisten valtioiden kesken. Se ei ole läheskään yhtä niin kuin vahva itsenäisten valtioiden päättämistä rajoittava elin kuin EU. Ei todellakaan. Ja joillakin nämä nivoutuu yhteen, jotkut vaan edustaa jompaa kumpaa näkökantaa. Ja niin kuin mä korostan tässä, mä ymmärrän kyllä sellaisen näkemyksen. Mutta faktahan on se, että venäläiset ja suomalaiset eivät ole mitään sukulaiskansaa. Suomalaisethan geneettisesti koostuu kahdesta eri haarasta. Osa tulee sieltä idästä päin ja osa tulee lännestä päin. Eli suomalainen niin kuin geneettinen rakenne on hyvin ainutlaatuinen. Ja me emme ole yhtään sen enempää venäläisiäkään, kun me olemme länsi-eurooppalaisia, vaan me olemme sitä, sen välimuoto ja aivan ainutlaatuinen muoto geneettisesti. Kulttuurisesti meillä on molempia. Meillä on sekä idästä tullutta vaikutusta, mutta on myös lännestä tullutta vaikutusta ja ihan omaakin kulttuuria. Eli tämä ei millään tapaa niin kuin oikeuta siihen ajatusmaailmaan, että me oltaisiin jotenkin niin kuin venäläisiä. Ei. Sitten tietysti on tämä, niin kuin sanoin, tämä NATO-pelote, niin sen mä kävin tuossa läpi jo, mutta joka tapauksessa, niin mun mielestä se on, mä oon itse ihmetellyt tässä jo jonkin verran, kun mä oon ollut mukana tässä toiminnassa, että kuinka vahvaa se Venäjä dikkaaminen on. Mä voin sitä ymmärtää, koska mä tuun sellaisesta maailmasta ja sellaisesta niin kuin aikakaudesta, että oltiin ylpeästi suomalaisia ja se ei todellakaan tarkoittanut Venäjän mielisyyttä. Ja mulla ei ole henkilökohtaisesti mitään venäläisiä ihmisenä vastaan. Mä puhun puhtaasti tässä näin venäläisestä geopolitiikasta ja valtapolitiikasta, imperialismista, Venäjän valtion harjoittamasta imperialismista. Venäjän etu on aina Venäjän etu. Suomen etu ei ole koskaan yhteneväinen Venäjän edun kanssa. Ei koskaan, koska venäläisille tärkeintä on venäläisten etu. Ja tämän asian kun tiedostan, niin tuntuu aivan käsittämättömältä, että minkä vuoksi jotkut kansallismieliseksi itseään luokittelevat henkilöt haluavat mennä tekemään yhteistyötä venäläismielisten tahojen ja henkilöiden kanssa. Sellaisten, kuten esimerkiksi RUFI, siis tämä järjestö järjesti minun kotikaupungissani, minun synnynkaupungissani, kaupungissa, missä olen asunut koko elämäni, voitonpäivän marssin, jossa juhlittiin venäläisiä sotarikollisia, partisaaneja, jotka tappoivat suomalaisia naisia, lapsia ja vanhuksia. Mun mielestä tällainen yhteistyö on maanpetoksellista toimintaa. Se ei välttämättä täytä lakitekstitermiä valtiopetos, mutta minun mielestäni se on maanpetoksellista toimintaa vähintäänkin. Vuonna 2018
Daniel Sallamaa Helsingin yliopistosta julkaisi tällaisen julkaisun nimeltänsä Ulkoparlamentaarinen äärioikeisto liikehdintä ja maahanmuuttovastaisuus 2010-luvulla Suomessa, tai luvun Suomessa. Yksi osio siinä oli vuoden 2015 tapahtumien jälkeen syntynyt ulkoparlamentaarinen äärioikeistolainen toiminta. Tässä julkaisussa Daniel Sallamaa tuli siihen päätökseen, että tämä ulkoparlamentaarinen toiminta ei ole ainoastaan tai pelkästään venäläismielistä kansallismielisyyttä. Että siellä on monia eri näkökulmia, on myös venäläismielisiä tahoja, mutta on se, että myös venäläisvastaisia tahoja. Mä tässä kohtaa taputan pikkasen itseäni olkapäälle ja paukuttelen virtuaalisia henkseleitä ja sanon, että yksi suurimmista vaikuttajista tässä tutkielmassa sille, että tätä ulkoparlamentaarista toimintaa ei pidetty täysin venäläismielisenä, on minun toimintani. Koska mä olen lähestulkoon ainoa toimija ollut, joka on selkeästi tuonut esille sen, että suomalainen kansallismielinen toiminta ei voi olla samaan aikaan venäläismielistä toimintaa. Mä tiedän, että niitä on ihmisiä, jotka tässä toiminnassa, jotka ajattelevat täysin samalla tavalla, ovat samaa mieltä asioista, mutta he eivät ole julkisesti näistä asioista puhuneet. Minä olen ainoa käytännössä skenen toimijoista, joka on tuonut esille sen pointin. Minkä takia mä rohkenen väittää tällaista, johtuu siitä, että vaikka tässä kirjoituksessa ei mainittu minua nimeltä, niin siinä käytettiin yhtä videota lähteenä, mikä mä olin julkaissut, nimenomaan liittyen tähän samaan aiheeseen. Mikäli mä en olisi ikinä lähtenyt mukaan tähän toimintaan, niin se olisi vielä räikeämmin venäläismielistä toimintaa. Se ei ole mitään Putinin trollismia, eikä kukaan saa ruplasalkkuja mistään, eikä täällä ole mitään venäläisagentteja mukana toiminnassa. Mutta se on julmetun venäläismielistä, jota mä en pysty ymmärtämään. Mä en ole ennenkään ymmärtänyt, enkä tule koskaan ymmärtämäänkään. Joo, mutta tähän loppuun, niin mä oon tästä Suomen puolustusvoimien tasosta, niin, mutta tähän joo, mutta tähän loppuun, niin mulla on yksi tuttu, jonka kanssa ollaan useamman kerran keskusteltu tästä Suomen puolustuskyvystä. Hän on hyvin paljon tutkinut sitä ja hänellä on jossain määrin myös suhteita Suomen puolustusvoimiin. Mitään tarkkaa asiaa hän ei ole minulle paljastanut kuitenkaan, mutta mä nyt kysyn häneltä, että mitä mieltä saat tästä Suomen puolustuskyvystä, niin mä luen tämän tekstin, mitä hän on mulle lähettänyt. En ihan kaikkea lue siitä, mutta pääpointit tuonne esille. Kertomatta liikaa, eli paljastamatta lähdettä ja ilman pitkää esitystä, parasta on sitten lyhyesti kertoa pikkuinen, on Suomen niin sanottu dynaaminen, eli liikuntakykyinen kuranttiarmeija. Siis se, jolla voi yrittää niin sanottua pysäytystaistelua. Sulussa 1-2 kertaa kalusto, kun tuppaa vähenemään taistelussa. Olen sen monesti laskenut ja reilusti alle 200 etulinjan jääkäriä mahtuu rynnäkkövaunuihin. Voin kaivaa sulle tarkan luvun. Jatkamalla tätä heikommalla kalustolla päästään ehkä 2500-3000 kysymysmerkki. Sitten on pressuavolaavojakin jo laskettu panssariksi. Paikallisjoukot taas ovat todellisuudessa lähinnä hidaste eivätkä este. Niillä kun on hyvin rajallinen PST- ja IT-kyky, eli ne tuhoutuvat. Näin niin kuin tuloksellisena voimana, tietysti ne hajantuvat ja pakenevat, jos pääsevät. Lisäksi muut paikalliset
kuin Hamina, Kotka, Porvo, Helsinki eivät voi edes osallistua sotaan, koska niillä ei ole siirtymiseen kuin traktorit ja kuormurit. Ja pasit, eli suht huonosti liikkuvaa ja liikuntasodankäyntiä ei ole niille harjoitettu. Aika itse murhatehtävä se olisi vihollisen ilmavoimat ja lennokkien ohjaama epäsuora tuli ei tykkää tiellä siirtyvästä kolonnasta. Kartta- ja panssarivideota katsomalla huomaa, että Haminan pikkujoukon reagointiaika saisi olla tunti. Tämä on muutokin ilmeinen ongelmamme, jonka ratkaisumallista en puhu kenellekään sanaakaan. Yksi tärkeimmistä heikkouksistamme on epäsuoran kuorma-ammusten eli kansankielellä rypälepommien täydellinen puuttuminen. Tämä on täysin päättäjien oma valinta. Suomi kun ei ole edes allekirjoittanut Oslon sopimusta, jota se näin noudattaa. Vaikea sanoa kuinka pahasti tehokkaan asemme näin lamautuu, mutta sanotaan nyt vaikka 80-9% heikennys. Eli tässä oli nyt osa siitä tekstistä, mikä hän minulle laittoi. Ja sen verran, mitä hänen kanssa olen asioista keskustellut, niin julkisuuteen ei todellakaan kerrota meidän puolustuskyvystämme. Mutta sanotaan nyt näin, että se on umpisurkea. Ja se on vaan lyhytaikainen hidaste siinä vaiheessa, kun alkaa oikeasti tapahtumaan. Eli muistakaa, ollaan suomalaiskansallismielisiä ja siirretään keskustelu ainoastaan siihen, millä tavalla me voidaan parantaa meidän omaa puolustuskykyä.